Hei! Mä olen Kaura Raudeskoski, Sateenkaarihistorian ystävät ry:n järjestösihteeri ja hankekoordinaattori. Vuosi 2021 on sateenkaarihistorian merkkivuosi Suomessa, sillä tänä vuonna tulee kuluneeksi pyöreitä vuosia aika monesta sateenkaari-ihmisten oikeuksia ja asemaa parantaneesta muutoksesta. 1. helmikuuta tuli kuluneeksi 50 vuotta siitä, kun homoseksuaalisten tekojen rangaistavuus poistettiin Suomessa rikoslaista vuonna 1971. Tätä sanotaan dekriminalisaatioksi. Toukokuun 12. päivä tuli kuluneeksi 10 vuotta siitä, kun transvestismi ja fetissit poistettiin Suomessa tautiluokituksesta vuonna 2011. Ja nyt kesäkuun 26. päivä tulee kuluneeksi 40 vuotta siitä, kun Suomessa homoseksuaalisuus poistettiin tautiluokituksesta vuonna 1981. Aika monia merkkipäiviä siis. Tautiluokituksesta poistamiseen viitataan joskus itseironisesti massaparantumisena tai teknisemmin demedikalisaationa. Nämä merkkipäivät ei kuitenkaan kosketa koko sateenkaariyhteisöä samalla tavalla. Medikalisointi ja patologisointi kohdistuu yhä moniin erityisesti transsukupuolisiin, muunsukupuolisiin ja intersukupuolisiin. Eri ihmisten suhde lääketieteeseen ja lääketieteelliseen hoitoihin on hyvin erilainen. Osa meistä transihmisistä tarvitsee hoitoa ja osa taas ei. On kuitenkin ollut ja on edelleen paljon ylimedikalisointia. Tämän päivän aikana kuullaankin paljon näkökulmia, jotka valottavat juuri tätä moninaisuutta. Suomen sateenkaariyhteisön jäsenet ovat hyvin eri tilanteessa suhteessa medikalisaatioon. HIVin ja AIDSin vaikutus sateenkaari-ihmisiin sekä lääketieteellinen että yhteiskunnallinen vaikutus on ollut vuosikymmeniä merkittävä. Sateenkaarihistorian ystävät jatkaa työtä HIV- ja AIDS-historian kanssa myöhemmin omana kokonaisuutenaan, joten siksi tässä tapahtumassa ei käsitellä sitä näkökulmaa erikseen. Tämä vuosi on kuitenkin eräänlainen HIVin vastaisen taistelun merkkivuosi myös. Aiemmin mainitsemieni merkkipäivien lisäksi tänä vuonna tulee täyteen 25 vuotta toimivaa HIV-lääkitystä Suomessa. Näytämmekin taukojen aikana Positiiviset ry HIV Finlandin tuoretta lyhyttä videota HIV-lääkityksestä. Tämä tapahtuma, Historian vääryydet 1, medikalisaation haavat, avaa meidän sateenkaarihistorian ystävien järjestämän tapahtumasarjan, jonka seuraava osa järjestetään syksyllä 2021. Historian vääryydet 2, kriminalisaation arvet. Tapahtuma on osa Koneen säätiön rahoittamaa Sateenkaarihistoria näkyväksi -hanketta, joka starttasi tänä vuonna ja jonka osana rakennamme sateenkaarihistorian verkkopalvelua sekä tutkijoiden kouluvierailuohjelmaa. Koko tapahtumaan liittyy sisältöhuomio. Tapahtumassa käsitellään homo- ja transfobisia lääketieteellisiä rakenteita sekä niiden vaikutuksia. Ja vaikka ollaan virtuaalisena, niin terveiset täältä Lapinlahdesta, joka toimii eräänlaisena varjotapahtumapaikkana meille. Lapinlahti liittyykin tämän päivän aiheisiin aivan keskeisesti, ja Nonni Mäkikärki kertoo seuraavaksi siitä hieman lisää. Hei, mun nimi on Nonni Mäkikärki ja mä oon Pro Lapinlahti Mielenterveysseura ry:n toiminnanjohtaja ja toimin myös Positiiviset ry:n puheenjohtajana. Me seissään nyt täällä Lapinlahden vanhan sairaalan sisäpihalla ja täten tämä medikalisaation haavat -tapahtuma liittyy hyvin vahvasti tähän paikkaan. Lapinlahti oli Suomen ensimmäinen mielisairaala ja toimi myös yliopistollisena mielisairaalana 1900-luvun puolivälistä. Täten se on myös ollut tapahtumapaikkana sateenkaari-ihmisten medikalisaatiolle ja siihen liittyville monenlaisille kokemuksille. Sairaala perustettiin vuonna 1841 ja toimi psykiatrisena sairaalana aina vuoteen 2008, jolloin HUS siirsi viimeisetkin osastot täältä muualle. Tähän 180-vuotiaaseen historiaan mahtuu paljon eri aikakausia, paljon muuttuvia käsityksiä ja monenlaisia tarinoita. Monelle tämä Lapinlahti on ollut hyvinkin viehättävä ja turvallinen paikka,
kun taas monelle sateenkaari-ihmiselle muistot Lapinlahdesta ovat erittäin kipeitä. Nyt vuosia sairaalatoiminnan lakkauttamisen jälkeen meidän tavoite Pro Lapinlahti mielenterveysseurassa on, että Lapinlahdesta tulisi aidosti inklusiivinen tila. Ajattelemme, että tätä varten on hyvin tärkeää käsitellä myös tämän paikan historian kipeitä kohtia. Vaikka moni tuntee Lapinlahden nykypäivänä luonnonkauniina keitaana meren äärellä, niin on olennaista tunnistaa, että monille tämä on ollut traumatisoivienkin kokemusten tapahtumapaikka. Me Pro Lapinlahdessa ja Lapinlahden lähteellä olemmekin toiminnallamme pyrkineet avaamaan tätä historiaa ja pikkuhiljaa rakentamaan tilaa, joka olisi turvallinen, viihtyisä ja sosiaalisesti saavutettava kaikille. Tämä työ jatkuu edelleen. Yhteistyössä Mieli ry:n kanssa Lapinlahden lähteenä tuomme mielenterveysteeman ja omaehtoisen kulttuuritoiminnan yhteen paikkaan. Toivomme, että paikoin vaikeakin historia voitaisiin ottaa yhteisön haltuun. Näin Lapinlahden 180-vuotisjuhlavuotena olemme erityisen iloisia siitä, että Medikalisaation haavat -tapahtuma toteutetaan virtuaalisena juuri täältä Lapinlahdesta. Näin tapahtuma on mukana muokkaamassa Lapinlahden lähteestä ja Lapinlahden sairaalasta paikkaa, jossa mielenterveys, kulttuuri ja moninaisuus on aidosti keskiössä. Lämpimästi tervetuloa minunkin puolestani.